No nyt olisi toinen vaimennin tuonne asennettu. Tuolla näkyy. Aika heikosti, mutta näkyy nyt. Ja tosiaan nyt Simonsin se pisin, mikä tähän sai, niin oliko se 65 senttinen. Se mahtui justiin kun vähän päistäytti palaa pois. No joo, kokeillaan vähän pakoääniä seuraavaksi. Nyt on ihan miehekkäät nää äänet kyllä. Siellä on tosiaan nyt se 2,5 tuuman putki. Ja nyt on ne 2 vaimenninta, 2 Simonsin vaimenninta. Ja motoritin tommonen pakoputken pää. Ja tää on vähän niinku jatkoa sille mun vanhalle video. Mutta joo. Semmoset äänet ja tohon ei nyt enempää vaimennusta saa, niin että ei pienemmäksi ei enää ääniä saa kovin helposti. Mutta eiköhän tää nyt jo kelpaa mulle, tai no kelpaakin.